Tanssin tahdin Sastamalan show kids ja show teens ryhmät ja heitetään koko Suomi humppaa haaste Vimman tanssikoululle Seinäjoelle ja sieltä Matin junnuryhmille. Saanko luvan? Vimme Matioaan hän soittaa, muutamassa kirkkaassa. Musta pinta Eelan poikkaa, turvotetaan soitollaan. Ääne kiiriin piirakoissa, puhkaajat ne huilee. Vimme Matioaan hän soittaa, muutamassa kirkkaassa. Thank you.